No, Nyt sitten saha. Nyt saha on. Hyvä keli on kyllä. Niin on. Aurinko nousee. Hyvän näköinen tulee. No niin, siitä on vielä. No niin, sitten jäät pois ja... No niin. Sieltä löytyy. Löytyy meidän närtä. No niin. No niin löysällä, että ei osaa kyllä sanoa varmaan, että tuntuu kala. Ei tunnu mitään. Joo, no niin, ei se mitään. Niinpä. Aurinko alkaa nousemaan. Naru meiltä unohtui tuonne toiselle avan. Mikä unohtui? Naru. Niin unohtui. No laitetaan tää tähän. Tuu hakemaan. Sieltä löytyy. Tuntuuko mitään? Ihan kuin potkis. Vai Joo. osuuko se? Aika kulkee. No niin. Potkiiko? Ei potki. No niin. Tästä tulikin lyhyt video sitten. Katsotaan onko tällä verkkoa. Ammattilaiset ei käytä puikkaria, mutta ei olekaan ammattilaiset. Ei tänä vuonna. Ei saa. Nää on nopeita, kun ei oo kalaa. Yleensähän meillä on kyllä kalaa. No niin, nyt jytis. Siikakosta mä on. Aika korkea selkäinen siika. Ollaanko hellävaraisia lasketaan takaisin vai annetaanko ketuus? Aika hyvä kuntoinen näkyy. Joo, antaa mennä takaisin. Kohta saadaan uudestaan siis jostain aina saadaan jotakin, niin verkosta. Sinne meni. Mutta niin lahnoja tulee. Katsotaan tulee toinen heti perään. Ei jyti. Aika painava on. Sieltä sitä verkkoa jään alta tulee.